Onpa nätti aamu oikeesti. Kattokaa, mulla on kesärenkaat ja aika siistit vanteet, mutta totta häiritsee noi ruosteiset pultit. Joten kello on 7.30. Me olemme täällä ostamassa niitä 5/5 Lidlin kenkiä, joista te olette varmasti kuulleet. Mulle sanottiin, että täällä saattaa olla vittuna väkeä, että kannattaa tulla eti aamulla. Ja netistä ne meni ainakin aivan välittömästi, että mä olin silloin tasan 12 siellä nettisivulla, kun ne julkaistiin, laitettiin myyntiin tasan kello 12 tänään. Ja kun kello löi, niin se nettisivu meni alas, ja kun mä pääsin yhdistämään, mun koon kengät oli loppu. Tää Lidlin kenkien nettisivusto on ollut kaatuneena joku viimeiset 9 minuuttia. Kun mä sain tän auki, niin mun koon kengät oli jo ostettu. Eli pitää mennä huomenna hakeen Lidlistä, koska täältä ne on loppunut. Mutta täällä Lidlin parkkipaikalla tänään, täällä persereikä valkeabitun koskella, ei ole ketään. Täällä on 4 tyhjää autoa, jotka on todennäköisesti työntekijöiden autoja. Täällä ei ole yhtään ketään. Me todennäköisesti saadaan koon 42-43 kengät ja pizzarullia. Mä haluan niitä pizzarullia, mitä mä söin eilen. Nyt kello on 15 minuuttia vaille. Ja tänne on ilmestynyt ihmisiä, eli 2 ihmistä, mutta mä en kyllä tiedä, onko ne niiden kenkien takia täällä. Täällä on nyt joku 10 autoa. Täältä näyttää Valkeakosken Lidlin tilanne nyt. Nyt täällä on joku 5 ihmistä. Ei, en mä tiedä, 15. Mä en voinut kuvata sitä, kun mä menin jonottamaan Lidlin kenkiä. Mutta aivan viimeisillä minuuteilla tää parkkipaikka tuli aivan täyteen. Ja tossa oli helvetinmoinen jono. Ja kaikki juoksi suoraan sinne vitun Lidlin kengille. Mutta sainko mä mun Lidlin kengät ja pizzarullat? Nyt kun mun kasvot on vammaisesti varjossa, koska muuten häikkii silmiin ihan saatanasti. Ottaisko tää? Se ei tehnyt yhtään mitään. Tässä on ihan paska sisävalo. Mutta te varmasti mietitte hyvin kovaa, että siellä oli aika paljon väkeä. Kun sinne niin kuin ilmestyi ihan niillä viimeisillä minuuteilla hirveästi väkeä, niin sinne vaan ryntäs joku 40 ihmistä. En mä tiedä, se on aika paljon Valkeakosken City Marketille kuin Lidlille. Ja siellä oli niin kuin petoeläimet, tiettekö te? Mä en nähnyt sitä alkujuttua, koska totta kai ensimmäiseksi mä kävelin hakemaan ruokaa. Mä kävin ostamassa pizzapalasen. Et niin kuin asiat tärkeysjärjestykseen ihmiset. Kävin hakemassa tämän ensin. Mutta kun mä pääsin siihen, siinä oli aika paljon ihmisiä niiden kenkien päällä. Siinä niin se juoksi suoraan sinne ja se oli mielenkiintoinen näky. Mä en oo ennen ollut tämmöisessä en mä tiedä. Mutta hei lapset, mä sain Lidl-kengät. Joo, mä luulen, että tässä auttoi syvästi se, että mulla on vammaisen pienet jalat ja mä olen muutenkin vammaisen pieni mies, niin ne olisi muuten varmaan loppunut. Nämä oli yhdet viimeisistä kengistä siellä, koska kävin hakemassa pizzaa. Mutta mä en ole alistumassa tommoseen. Mennään odottamaan oven eteen ja juostaan raivolla, eläimellisellä raivolla ja tuhakataan mummot pois tieltä, että saadaan 15 euron kengät, keltaiset kengät mentaliteettiin. Nämä kengät ovat tosiaan kiinni tämmöisellä hienolla nauhalla toisessaan. Mitä täällä lukee? Täällä lukee EU 43 koko Liverky Trainers for Limited Lidl Fan Collection vai? Joo, Lidl Fan Collection. Wow. Täällä sisällä lukee tennarit Lidl Funny mallistosta, nauhakiintys, pehmustettu läppä ja varren reuna, saksalainen lesti, mitäköhän vittua se tarkoittaa, mukava ulkopohja, materiaali, pinta tekstiiliä, polyuretaania, vuorikautta sisäpohja tekstiiliä, pohja pylonia, TPR-kumia. Jos mä sanoin jotain noista väärin, niin tiedätte, että mä olen tubettaja, enkä äidinkielen opettaja ihan syystä. Normaalisti, jos jossain mun tuotteessa on tämmönen muovijuttu, mä vaan revin sen irti. Mutta koska nää nyt on niin spesiaalit kengät ja mä en saa enää uusia, niin me leikkaamme sen saksilla helvettiin. Sitten tässä on meidän Lidl kenkä. Täällä on mustaa, täällä on valkoista, täällä on mustaa. Täällä on
keltaista ja täällä ylhäällä hieman peitossa lukee Lidl, paitsi että se tarkentaa mun naamaan eikä niihin vitun kenkiin. Tästä saisi hyvän pikkukuva. Mä luulen, että on tämän videon pikkukuva. Joo, täällä on muuten... Täällä on tämmöstä ohuempaa paperia ja sitten täällä on tämmöstä vähän paksumpaa. Mä luulen, että mun linnut tykkäis tästä. Ne on tällä hetkellä pesimässä. Tu. Haisepa oudolle. Ja sieltä tuli vittuna pölyä. Linnut varmaan tykkäis silpota ton, kun ne on altian pesimässä. Nyt me toivomme, että mä autismipäissäni ostanut naisten kenkiä ja mennäkään mä selvitän noi johdot. No niin, vau, wow. Meillä on vittu nauhat auki ja Lidl-kengät istuu tässä. Ja nyt katsomme, että vittaa jos ostin väärää kokoa, mutta kyllä on ihan passelit. Ei mun jalat on varmaan kasvamassa enää tässä 18 vuoden pappaiässä senttiäkään. Joo, en mä tiedä, oikeesti ihan hyvältä materiaalilta tää tuntuu. Tässä on tämmönen niinku paska, mikä hengittää. Ja kertokaa kommenteissa MP mun sukat. Mut tää niinku varmaan vähän hengittää. Tää on kai joku juttu, että on niinku paljon kalliimmat kengät kuin mitä sillä 15 eurolla oikeesti saa, koska nää tuntuu paljon kalliimmilta kengiltä. Tai silleen, no en oo mikään kenkäekspertti, mut mulla on ollut kerran 100 ja 200 euron kengät. Et nää on kyllä lähempänä niitä 100 kenkiä kuin 15 euron kenkiä, mitä mä normaalisti pidän. Ja jos servaatte mut rusettiin sitomistaidosta, mä tuun teidän taloon ja vittu hakkaan sut, okei? Okay? Wow, Lidl-kengät. Kattakaa sitä. Mä pystyn tästä mun avaimesta avaan noin ikkunat. Kattokaa. Vähän siisti. Pystyykö teidän Lidl-kengät tekee noin? Ei pysty. Mut joo. Nää on ihan oikeeta kokoa ja nää on aika mukavat. Et joo, mulla on nyt Lidl-kengät. Tais olla Hurhur, joka ei saanut Lidl-kenkiä. Vähän ujoa flexausta. Ja mä sain myös Mä sain myös pizzan paistopisteeltä. Hurhur servattu. Hurhur tupla servattu. Jos Hurhur on servattu, jätä like ja tilaa mun kanava.